Katsotaanpas tässä nyt ensin nämä tasapainot läpi. Eli nyt on tullut niitä tasapainoja, mitä meille valikoimmin kalapeleen tekemiä. Täysin käsin tehtyjä alusta loppuun. Ja tuota, siinä on foliomuikku, väri, särki. Tämä on tehty oikeaan kalan nahkaa. Folionorssi, lila. Hileenmuikku. Sitten löytyy pottukorra special väri, eli musta kulta. Eli joka toimii kesälläkin saaerossa musta kulta, niin tämä on nyt tasapainossa ja tätä väriä ei löydy mistään muualta kuin meiltä. Ja tämä erä, mikä on tätä musta kultoa, niin tämä on alennetulla hinnalla, eli nämä on normaalisti 21 euroa, tämä on 15 eurolla, koska tässä erässä niin näihin silmiin oli tekovaiheessa tullut pikku virhe. Niitä ei itse asiassa edes silmällä erota, eli nämä silmät on vähän ulompana, ne on vähän pullistunut kuivamisvaiheessa, niin se ei vaikuta mitenkään uinti tai mihinkään, mutta näihin tekijä niin ei itsekään hyväksynyt sitä, niin ne sen takia myyvät nyt halvemmalla. Tämä erää meille tullut sitten seuraava erää, niin se on sitten 21 euroa. Mutta kannattaa olla nopea näissä muissa, että näitä on rajoitettu erää vielä, että sinne mennään aikaa sitten, kun saadaan lisää näitä, että kannattaa tätä verkosta katsoa ja nyt ennen H-hetkiä, kun pääsee pilikille, niin nyt sopivat värit sieltä ja näin poispäin. Ja sitten tosiaan niin perjantai-lauantai ollaan Iisalmen markkinoilla. Iisalmen torilla markkinoilla ja sinne lähtee pilikikamat mukaan, kaikki setit, vavaat, akkuporakone, kaerat, adapterit, ihan kaikki tullua mukaan. Ja siellä on sitten meillä niin markkinatarjouksia. Ja kannattaa tulla sinne kahtelemaan ja kyselemään vinkkejä, neuvoja ynnä muuta. Ja ei mitään, nähdään markkinoilla ja huomenna ja 8-5 on perjantaina ja lauantaina on 3 asti aakimarkkinat siellä. Että siellä meillä on teltta ja näin nikkästi. Mutta ei tämä kummosempia. Sieltä kahtelemaan tasureita ja systeemejä ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.